se, että sai rahallista tukea, auttoi siihen, että lähti paljon rohkeammin testaamaan erilaisia asioita paljon pienemmällä kynnyksellä. If you have a business idea and you'd like to test just how potential it is, did you know that you have the opportunity to apply for product development funding? You can apply for this funding if you are a student, researcher, or a staff member at the Jyväskylä University of Applied Sciences, University of Jyväskylä, or even GRADIA, the Jyväskylä Educational Consortium. Jotain konkreettista ja jotain hyvää on tässä meidän ideassa, että joku on valmis myöntämään rahoitusta silleen, niin sitten se myös boostaa siihen, että se ei jää sitten oottelemaan, että jos joskus tekisi jotain sille. The purpose of product development funding is to help you to speed up the early steps of your business idea before you actually turn it into a business. Both individuals and teams of all sizes can apply for this funding, but not if you've already started your company. You can apply 4 times a year and use the funding to test your early stage ideas, to procure materials for it, or for example, if you have a need for external expertise. Me ollaan muun muassa tehty uutuusselvitystä patentoinnin osalta sekä sitten käytetty sitä täällä Piilaaksossa oleviin alan huippukonferensseihin ja ylipäätään verkostoitumisen täällä Yhdysvaltain maaperään. For more detailed information, please visit our website and apply.